Tervehdys ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä on nyt viikonpäivät mennyt talvipäivän seisauksesta, eli vuosi alkaa olla edelleen vielä pimeimmillään. Ja mä ajattelin, että mä teen nyt vuoden pimeimmän reissuni. On taas täällä Porkkalan niemessä nautiskelemassa merellisistä maisemista ja reitti ja paikat on suurin piirtein samoja kuin mitä mä kävin tuossa kesäpäivän seisauksen nurkilla täällä. Siitä on oma reissuvideonsa viime kesältä ja silloin tosiaan niin valvoin läpi koko valoisan kesäyön ja nautin siitä ihan omanlaisesta tunnelmasta, jonka se lähes yötön yö tänne toi. Nyt sitten vastaavasti niin valoisa aika on vain muutama tunti. Tässä alkaa aurinko jo pikkuhiljaa tänäänkin kääntyä laskusuuntaan. Kello on siinä 2 maissa iltapäivällä ja meri on auki, kuohuu tosi upeasti. Tuolta tosin etelästä tuulen mukana sitten tulee myöskin tuommoista kosteeta ilmaa, joka viilentää tätä keliä. Muuten kyllä olosuhteet on ihan mukavat, koska pakkasta ei nyt enää ole kuin 2 astetta. Eilen tähän aikaan oli vielä melkein 15, eli lauttuminen on ollut aika nopeeta. Ei muuta kuin tervetuloa jälleen mukaan tälle retkelle.
positiivinen yllätys. Täällä onkin halkovaja täynnä. Tää on nimittäin todella usein ollut tyhjillään tää merikotkan tulipaikan halkovaja. Vieläpä 2 ehjää sahaakin löytyy tosta. No niin, tässä Tarpialla on sitten tarkoitus ensyä nukkua. Alun perin olin ajatellut, että olisin ollut ihan taivas alla, mutta sen verran on nyt lumisadetta ensyöksi kuitenkin uhkailtu, että saattaa tulla, niin otetaan nyt sitten tästä tää tarppi pään päälle. Mukavasti kuuluu tuolta toi meren aaltojen kohina, niin eiköhän tässä ihan mukavasti uni maistuu. Maistumisesta puheen ollen, niin nyt voisikin kyllä ruveta tekemään varsinaista illallista tuolla tulipaikalla. Ainekset on aika simppelit. Tää on kauraleipää, mozzarellaa, ilmakuivattua kinkkua. Nää menee halsteriin sitten, niin mikä siitä nyt ihan syötävää pitäisi tulla. No siinä. Maistaa. Kyllä toimii. Tämän leivän idea muuten on lainattu tuolta
Kanotti ja tomaatti Retkitube-kanavalta. En muista, oliko se nyt ihan tällainen leipä, mutta tämä perusidea tuosta mozzarellasta ja kinkusta oli muistaakseni sieltä. Että kiitokset sinne suuntaan hyvästä ideasta ja maistuvasta retkiruuasta, joka on kaiken lisäksi simppeli valmistaa. Jytinä ja jytke vaan kuuluu tuolta mereltä. Ei sinne oikeastaan paljon mitään näe, eikä varmaan videolla sitäkään vähän, mutta aika vaikuttava tunnelma tässä on tässä rannassa. Tässä olisi nyt sitten ensiyön setappi. Täällä on tämmönen uusi ilmatäytteinen makuualustakin, jossa paketissa luki, että Next Level Comfort, niin testataan nyt sitten, onko puheille katetta. Siellä on alla vielä tommonen solumuovipatja, kun toi ei ole mikään talvialusta. Eipä täällä kyllä ole kuin 5 astetta pakkastakaan, et ei nyt mikään arktiset olosuhteet, mutta eiköhän tässä nyt ensiyö sitten tällä varustuksella ihan mukavasti nukuta, tai ainakin pärjätään. Huomenta vaan. Ihan kohtuullisesti nukuttu yö on takana. Aika pitkiäkin unipätkiä sain tossa. Ihan mukava oli kyllä se uusi patja, ei siinä mitään. Vähän kyllä aamuyöstä tuli silti vilu, en saanut tuota makupussia ihan kunnolla ehkä tosta kaulan kohdalta kiinni, mutta ei nyt mitenkään erityisesti moittimista. Tulet päälle ja kahvipannu tulille, niin kelpaa ottaa uutta aamua vastaan. Tai sitä voisi vähän aamupalaakin tuossa kahvin kylkeen tehdä. Aamiaiseksi on simppelisti lihistä ja pari nakkia per lihis. Eli 2 kappaletta noita, jos vetäsee, niin eiköhän siitä taas päivä lähde käyntiin. Tästä lähtee. No. Jokaisen ravitsevan aamiaisen kulmakivi. Kahvivesi kestääkin aika tovikkia. Se taitaa olla aika lähellä. Ai että. Aamukahvi vaan tekee terää. Ainahan se tekee, mutta täällä metsässä kyllä vielä tavallistakin paremmin, niin kuin toki kaikki muukin. Mitoitus nyt meni vähän sinne päin, tai ei oikeastaan edes sinne päin, koska taisin kaataa suurin piirtein koko pannun verran tonne. Noita puruja ei mulla ollut kuin puolisen pannua vettä, mutta eipä ole ainakaan laihaa, parempi tietenkin niin päin.
tekee kyllä hyvää. Tuuli oli tuossa yön aikana vielä koventunut, huomasi tuosta tarpistakin yöllä, kun lepatti aika levottomasti. Yksi nurkkakin oli yöllä irronnut, kävin sen sitten laittaa kiinni. On vielä purevampi keli kuin eilen. Tosin tää katos antaa nyt onneksi aika mukavasti suojaa. Täällä näkeekin jo tämän katoksen ulkopuolella ihan hyvin ilman tuota otsalamppua. Tuo päivä on sen verran tässä sarastanut. Ajattelin, että lämmittelen vähän tuota jäätynyttä vettä tuossa samalla kun pakkailin. Niin eipä pitäisi tehdä kahta asiaa yhtä aikaa. No, pullo sai vähän uutta muotoa. No niin, reissu alkaa olla heitetty. Tulin vielä vähäksi aikaa tähän rantaan fiilistelemään merta ja noita aaltoja. On kyllä todella jylhän näköistä ja kuulosta myöskin. Toivottavasti tästä nyt jotakin selvää saa tästä puheesta tässä tuulen ja aaltojen pauhussa. Ollut kyllä todella mukava, hyvin erilainen reissu kuin mitä oli se samassa paikassa keskikesällä tehty. Ja tässä oikeastaan aika hyvin näkee, että kun käy samassa paikassa eri vuoden aikoina, niin miten hienoa se on, että meillä loppujen lopuksi Suomessa on 4 vuoden aikaa, vaikka tämä talvi rupeaa nyt täällä etelässä kyllä välillä olemaan jo vähän valitettavasti niin ja näin, mutta pikku pakkanen ja pari senttiä lunta sentään vähän niin kuin talvea markkeeraamassa täälläkin. Mä lähden tästä pikkuhiljaa pakkaamaan noita tavaroita tuolla kasaan ja suuntaamaan sitten kohti autoa. Jos pidit videosta, niin laita peukkua ja jos kanava ei ole vielä tilauksessa, niin jos viitit klikata sitä tilaa-nappia siellä alhaalla, niin arvostaisin sitä kovasti. Toivottavasti viihdyit mukana tällä videolla ja nähdään taas seuraavien luontohetkien parissa. Tän reissun osalta niin ei muuta kuin morjens!